Keski- ja Etelä-Amerikan sademetsissä, kun hämärä laskeutuu, metsä muuttuu yöajan sinfoniaksi. Laskeva aurinko tuo mukanaan ajan, jolloin varjot tanssivat ja näkyvän ja näkymättömän raja hämärtyy. Punasilmäsammakko saapuu esiin tässä hämärtyvässä valossa. Täydellisesti sademetsän rytmiin sopeutunut olento. Nämä sammakkoeläimet, joiden värit ovat silmiinpistäviä ja joilla on hämmästyttävän punaiset silmät, ovat vangitseva näky. Yön tullen ne käyttävät erikoistuneita varvastyynyjään, jotka ovat suurentuneet ja varustettu tahmealla pinnalla. Nämä mahdollistavat sammakoiden taitavan tarttumisen ja liikkumisen lehvästön läpi, mikä on olennaista sekä saalistajien välttelyssä että tehokkaassa ravinnon etsinnässä. Kun parittelukausi lähestyy, urospuolinen punasilmäinen puusammakko omaksuu erottuvan lähestymistavan kosiskeluun. Ne viestivät ainutlaatuisella tavalla, jota kutsutaan värinäviestinnäksi. Värisyttämällä nopeasti kehoaan roikkuessaan lehdillä ja oksilla, sammakot luovat hienovaraisia, mutta tehokkaita värähdyksiä. Nämä väreet kulkevat kasvimateriaalin läpi, saavuttaen mahdolliset kumppanit läheisyydessä ilman, että ne kiinnittävät petoeläinten huomiota. Punasilmäisen puusammakon ääni syntyy, kun ilma kulkee keuhkoista kurkunpään läpi kurkussa. Tätä ääntä voimistavat kurkun alla sijaitsevat äänisäkit, joustavat ihokalvot. Nämä resonoivat ilmapussit mahdollistavat sammakoiden äänen kantautumisen pitkiä matkoja ja jopa vedenalaisen ääntelyn. Merkittävä piirre punasilmäisillä puusammakoilla on niiden munien puolustusmekanismi. Yleensä munat kuoriutuvat nuijapäiksi 4 tai 5 päivän jälkeen. Kuitenkin, kun peto uhkaa, munat itse pystyvät reagoimaan. Aistien värähtelyjä tai kemiallisia signaaleja saalistajista munat voivat kuoriutua ennenaikaisesti. Itse aloitettu prosessi antaa kehittyville nuijapäille elintärkeän mahdollisuuden paeta, mikä parantaa niiden selviytymismahdollisuuksia merkittävästi. Tänä aikana, joka kestää noin 6–9 viikkoon, ne käyvät läpi metamorfoksen, kehitellen vähitellen raajoja ja imeyttäen häntänsä ennen aikuiseksi muuttumista. Punasilmäinen puusammakko saavuttaa kypsyytensä noin 2 vuodessa ja elää luonnossa noin 5 vuotta. Päivät kuluu tiheän aluskasvillisuuden suojassa, energiaa säästäen, leväten ja odottaen, kunnes yö jälleen herättää ne henkiin.